Moikka! Aamu- ja iltahämärissä autoilijoiden on tosi vaikeaa havaita ilman heijastinta liikkuvia. Heijastimien käyttö on useasti helpompi muistaa siinä vaiheessa, kun on lähdössä itse ulkoilemaan tai lenkkeilemään koiran kanssa, mutta esimerkiksi autoillessa se helposti unohtuu. Pitää muistaa, että kun sä nouset autosta, niin sä muutut autoilijasta jalankulkijaksi. Ja pyöräilijöiden kannattaa muistaa laittaa pyöränsä valot sekä eteen että taakse. Tieliikennelakikin siihen velvoittaa. Nyt me ollaan lähdössä lähitopioilla idän työntekijöiden ja Jipon edustusjoukkojen pelaajien kanssa jakamaan heijastimia ja polkupyörän valoja tuonne Joensuun keskustaan. Katsotaan, miten tämä meidän tempaus oikein onnistuu.